Jees. Tänään olisi testissä tämmöstuotet testissä. Oli ihan hyvä toi Fire. Oli jo kauhean jano, piti juoda saatana. Mut joo, missä nyt kahvit tippuu vaikka? Joo. Kyllä, pistäks vähän kaffea? Tulee tosissaan, joo. Tämmönen pultsari. Tällä kertaa. Jees, pistää nyt kahvit tippuu. Se on moro. Joo, eli jatketaan, pistän kahvit tippuu. Kahvetta tippumaan tosissaan. Mut toi oli ihan hyvä toi Fire. Ja saa sitä huomioon kanssa. Oli kyllä hyvä toi Fire, jumalauta. Raikasta ja ravitsevaa. Vettä, vateriaa. Riittäisikö toi? Jano olis kyllä kova. No joo. Tässä vähän samalla videoblogia tehdään, kato. Keitetään vähän sumppia. Ei näissä mun videoissa on mitään päätä eikä häntää, mut vittu tehdään ne ajankuluksi ottaa videoa. Taitolaji. Ei mä Firen oikeesti juonut. Mä en vaan teidän kiusaksi tämmöstä videoa. Nyt läppää pitää tajua, kato. Jos ei sitä taju, niin sit on elämä huonossa jamassa. Kyllä. Tässä vähän paskas, kun vähän kokattiin tänään vähän kokattiin, niin vähän paskasta vähän tää kämppä taas vittu. Just vittu siivosin vähän aikaa, sitten taas päin vittu koko kämppä. En mä kyllä osaa mitään videoita tehdä, mut kunhan nyt jotain ajankuluksi vähän saa teidän kiusaksi. Ei kannata pelästyä miltä mä näytän. Mä oon tämmönen saatana säätäjä vittu. Ei mä oo pahemmin nappaa mikä ulkonäkö. Jokainen näyttää siltä miltä näyttää. Se on tän päivän fakta. Mua ei vois niinku vittuukaan kiinnostaa. Ei vittuakaan kiinnostaa mikä vittu ulkonäöt saatana. Tämmönen nyt ollaan, kato, niin silleen mahda mitään. Jees. Eiköhän tää video vois pistää tupee tai jenkin usaksi tupee. Joo, katellaan. Se on moro.